Tervetuloa taas Leffahullu YouTube-kanavan pariin ja Leffahullun tekniikan nurkan pariin. Tällä kertaa aiheena on Valcon VMK25 vastamelukuulokkeet. Eli pyysin kotimaiselta kuulokevalmistaja Valcolta heidän kuulokkeitaan testiin. Ja koska sellaiset sain, niin otetaan taas Leffahullun tekniikka nurkkaa ja puhutaan hieman näistä kuulokkeista. No miksi kuulokkeet? No, perheellisenä ja varsinkin kun on ihan pieniä lapsia, meillä on tuommoinen 1,5-vuotias, niin leffojen katselusta ja sarjojen katselusta ei oikein tuu mitään iltaisin. Joten kunnon kuulokkeet ehkä auttaisi tähän. Ja koska äänet on todella tärkeä asia leffojen katselussa, onkin kuulokkeita hyvä ottaa käsittelyyn aina kun se on mahdollista. Ja senpä takia nyt arvostelussa Valcon VMK25 vastamelukuulokkeet. Ja mä olen nyt näitä jonkun aikaa ehtinyt jo testailemaan ja nyt ajattelin, että kerron mietteet näistä kuulokkeista. Mutta täytyyhän sitä ensin tietenkin mainita tuttuun tapaan, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, tai no kun katsot, kun tää on YouTube-video, niin pistä peukkuu, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistuks kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffahullun kanavan jäseneksi voi liittyä ja sillä tavalla autat ja tuet kanavaa. Ja totta kai saat aina nimesi johonkin videoon ja pystyt sillä kertomaan, että hei, olet kanavan jäsen. Ja jäsenet saa kaikennäköistä muutakin mahtavaa jossain kohtaan, kun saan sellaista aikaiseksi. Ja sitten itse asiaan. Eli VMK25 vastamelukuulokkeet. Näiden hinta on semmoinen 200 €, kun ne uutena ostat. Eli kuten Valcolta mainoslause on, niin nämä on parhaat vastamelukuulokkeet, mihin sinulla on varaa. Mielestäni aika osuva slogan, koska nämä tosiaan maksaa 200 € ja nämä on todella hyvät kuulokkeet. Akku tässä on todella hyvä. Tässä on luvataan 50 tuntia kuuntelua, 45 tuntia puhumista, eli tätä voi käyttää myös handsfreenä. Löytyy mikrofoni. Ja mulla on ollut nyt nämä käytössä melko pitkä ja mä en ole kertaakaan näitä vielä ladannut, eli todellakin on hyvä akun kesto. Latausaika on semmoinen 2-3 tuntia, eli melko nopeasti lataa täyteen kokonaan. Eli saattaa olla tietty ongelma, että jos meinaat käyttää ja huomaat, että akku on kokonaan loppu, niin kyllä se tietty harmittaa, että pitäisi se 2-3 tuntia odottaa, mutta kuten sanoin, niin meikäläisellä ei ole vielä kertaakaan ollut latingissa. Ja jos sä pistät johonkin älylaitteeseen kiinni, puhelin, pädi, jääne, niin totta kai se näyttää siinä sen akun tilan ja näet, että kuinka lähelle loppua on, niin pystyt sitten latailemaan. Ja nämä on tosiaan siis langattomat kuulokkeet, mutta mukana tulee perinteistä 3,5 millin AUX-kaapelia, ja jos sellaista haluaa sitten käyttää. Meikäläinen näytti siinä unboxausvideossa, minkä tein aikaisemmin, että mitä kaikkea sitä paketista löytyy, mutta nämä siis tulee tällaisessa tyylikkäässä paketissa, missä on sitten, mikä on tämmöinen kova paketti, joten se on mukava ottaa mukaan ja sieltä sitten löytyy kaiken näköistä härpäkettä, kuten piuhat ja näin pois päin, ja sinne on kätevä sitten asennella. No mitäs muuta hyvää näissä sitten löytyy, niin nämä on tehty elokuvien katselua varten sopivaksi ja tässä onkin mukava katsella elokuvia tai kuunnella musiikkia. Suomalainen Ratamo Design on tehnyt näiden kuulokkeiden ulkoasun ja hauskana yksityiskohtana VMK
25-mallissa on magneettikiinnitteiset värikuoret, joita voi helposti vaihtaa ja pestä. Eli tästä voi napsasta kätevästi irti. Se toimii magneetilla ja siihen voi sitten, sitä voi putsata ja räätälöidä sitten. Ja Valcon omalla sivulta löytyy esimerkiksi, voi ladata semmoisen 3D-tulostinmalleja. Eli jos löytyy 3D-tulostin, niin ei muuta kuin custom-kuoria sitten tekemään näihin. No sitten tietenkin se tärkein kysymys aina on, miltä nämä kuulostaa. No ensinnäkin vastamelu. Tässä on todella hyvä se vastameluominaisuus. Mä en kuulu yhtään mitään, kun parempi puolisko imuroi ihan vieressä, siis ihan niin kuin tuossa puolen metrin päässä. Totta kai siihen riippuu paljon, että mitä sä katsot tai kuuntelet, eli jos sun nyt ei siellä pyöri mikään ohjelma tai näin, vaan on vaan vastameluominaisuus päällä, niin sitten tietty jotain tulee läpi, mutta tämä on todella hyvä. Sen lisäksi näissä on transparent-moodi, eli esimerkiksi jos on nuori lapsi, niin kuin meillä, joka on sitten päiväunilla ja katselet samalla jotain, niin sä kuulet, kun lapsi herää, mutta silti sä pystyt myös katsomaan ja nauttimaan siitä leffasta, sarjasta tai musiikista. Eli se on mun mielestä todella hyvä, että on mahdollisuus siihen, että kuulet sitten niiden läpi ääniä myöskin. Tai sitten jos on joku semmoinen hetki, että muut lapset pitää kovaa melua, niin siitä voi sitten pistää vastameluominaisuuden päälle, niin ei sitten kuule ylimääräisiä ääniä, vaan voi keskittyä täysin vaikka sen elokuvan katseluun. Ja kuten mä sanoin, niin tämä säilytyslaatikko oli varsin toimiva. Mä haluan tuoda sen lisää uudestaan esille, koska mulla oli myös erään toisen valmistajan kuulokkeet testissä. Siitä tulee video myöhemmin, kun olen testaillut niitä enemmän, mutta siinä sai aina tapella, että ne kuulokkeet sai laiteltua tänne, koska se vaatii hieman taittelua ja asettelua sinne, mutta nämä sujahtaa melko itsestään tähän laatikkoon, niin tykkäsin siitä. Mekaniikka melko sama molemmissa kuulokkeissa oli. Sitten mä tykkään siitä, että tämä brändi ei ota itseään niin hirveän vakavasti, vaan huumoria löytyy mainoksista, somesta, heidän verkkosivuiltaan, jne. Eli kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa, niin niissä on hauskaa sisältöä. Mä tykkäsin todella paljon kaiken kaikkiaan näistä kuulokkeista. Nämä toi tosi hyvin, jos katselit elokuvaa, niin elokuvasta löytyy kunnon ääniraita, niin nämä todellakin on todella hyvät kuulokkeet. Näistä kuuluu kunnolla kaiken maailman, jos katsot action-leffaa vaikka, niin kuulet todella hyvin kyllä kaiken maailman räjähdykset ja ammuskelut tai musiikit sieltä. Todella hyvä tämmöinen tilaäänen tuntu näissä selvästi on, ja mä tykkäsin kaiken kaikkiaan näistä kuulokkeista todella paljon. Jos nyt jotain pientä miinusta pitää antaa, niin yhteys katkes välillä, kun mä esimerkiksi käytin Apple TV-boksia ja kattelin sitä kautta. Koska jos sä pistät suoraan TV:seen ja katselet, niin silloinhan siitä ei tule kunnon ääniä, vaan sun pitää niinku pistää johonkin laitteeseen nämä. Esimerkiksi Apple TV:seen, tai sitten käytät pädiä, kännykkää. Niissä kaikissa se toimii tietenkin kuin unelma, mutta jos pistää suoraan TV:seen, niin se ei kauhean hyvin toimi millään kuulokkeilla siis, vaan se vaatii jonkun kunnon laitteen, mikä sitten osaa hienosti ne äänet sieltä tuoda. Ja jostain syystä Apple TV-boksin kanssa kävi niin, että jos mä pistin sen elokuvan pauselle, vaikka pariksi minuutiksi, niin yhteys näihin kuulokkeisiin katosi. Siinä meni jonkun aikaa sitten taas tapella se päälle, koska mä en saanut niitä suoraan luotua sitä yhteyttä uudelleen, vaan kuulokkeet väitti, että ne on yhteydessä johonkin laitteeseen, mutta mä en sitten tiedä mihin ne oli. Ja mun piti sammutella kuulokkeita, yhteyttä sitten ottaa sieltä Apple TV:n asetuksista uudestaan yhteyttä ja näin. Mutta tämä tapahtui kerran
tai 2, ja sen jälkeen sitä ongelmaa mulla ei ole ollut, vaikka mä Apple TV-boksin kautta kattelenkin paljon. Välillä pikkusen myös nämä nahkaset pehmusteet, niin ne on melko hiostavia. Ja mulla tuli kyllä välillä aika kuuma korville. Kun nämä on kuitenkin semmoista, että ne peittää sulla koko korvat, niin ne on todella niin kuin hiostavat paikoitellen. Jos sä katot sen 2-tuntisen leffan jo, niin aika hiostusta on. Mutta tietenkään se nyt ei joka kerta tuu, ja jos on vähän viileämpää, niin sitten se ei ainakaan haittaa. Muuten nämä oli tosi laadukkaat ja hyvät kuulokkeet, ja varsinkin siis just tässä hintaluokassa 200 € on mun mielestä todella hyvä hinta. Se ei paljon maksa. Ostat kunnon Applen kuulokkeet vaikka, niin sekin maksaa jo enemmän. Eli hintalaatusuhde näissä on todella kohdillaan. Nämä on todella hyvät kuulokkeet. Näillä kelpaa kyllä kuunnella leffoja tai sarjoja tai musiikkia. Kuuntelin luonnollisesti myös vähän musiikkia näillä ja podcasteja. Mä oon iso podcastien kuluttaja myös, niin nämä on todella soivat pelit. Eli todella iso suositus näille. Ja mitä enemmän mä näitä käytin, niin sitä enemmän mä näistä tykkäsin. Eli mä kattelin esimerkiksi kauhuleffoja, ja mun mielestä kauhuleffoissa on todella tärkeää se, että äänet on todella hyvät, että sä kunnolla kuulet ne, että pidä niitä hiljaisella, toivot, ettei muksut kuule, vaan pistät kuulokkeet päähän ja voit katsoa, niin sä kuulet kunnolla ne kauhun leffojen ne hiljaiset kuiskaukset siellä tai sellaiset ylimääräiset äänet. Esimerkiksi kun mä katsoin elokuvia Conjuring 1, 2 ja 3, niin niissä on niinku todella hyvä se. Tai sitten jotain kunnon toimintaleffaa, missä on todella hyvä äänimaailma, niin nämä kuulokkeet ihan oikeasti rokkaa, ja iso siis suositus näille. Arvosanaa, jos pitäisi antaa, niin mä antaisin näille 9/10. Ja tää ei ole mikään maksettu mainos, vaikka mä testiin sainkin, eli ihan mitä vaan saan kyllä kertoa mietteet näistä, mutta mä oikeasti tykkäsin näistä todella paljon, ja todella iso suositus. Kannattaa ehdottomasti. Jos haluat kuulokkeet, oot aikomassa ostaa kuulokkeita, niin tosi iso suositus Valkolle. Heiltä löytyy myös nappikuulokkeet, jos se on enemmän sun juttu, mutta mun mielestä nämä sopii tosi hyvin telkkariin tai leffojen katseluun nimenomaan, eli on todella hyvät siihen. Ja iso plussa sille vastamelulle. Mulla oli testissä yhden ison brändin kuulokkeet, ja mun mielestä tässä oli paljon parempi vastameluominaisuus, eli todella iso suositus. Ja näissä on ihan hyvä tämä säätömahdollisuus myös, eli jos on isompi pää kuten meikäläisellä, niin saa sitten myös kätevästi näitä säädettyä. Eli kaiken kaikkiaan todella mahtavat laitteet. Laita kommentteja, hei. Onko sulla Valkon kuulokkeita? Oletko tietoinen, mikä on Valko kuulokevalmistaja? Tai jos sulla on ollut käytössä nyt tai oot testannut, niin mitä mieltä sä olet? Tykkäätkö? Et tykkää? Miksi et? Ja onko tää semmonen videotekniikkanurkka, että sua kiinnosti, että he voispa hankkia. Tämä video tulee mukavasti ulos ennen joulua esimerkiksi, eli jos haluat vaikka Booking.comiin hommata tämmöiset, niin kannattaa käydä tutustumassa vaikka Valkon nettisivuilta ja käydä ostamassa sitten tällaiset itsellesi tai vaikka jollekin toiselle. Todella iso suositus meikäläiseltä näille kuulokkeille. Ja sitten tietty tuttuun tapaan täytyy mainita, että kulttileffakaupasta voit käydä ostamassa itsellesi kulttileffoja. Esimerkiksi Don't Go in the House kulttileffa. Sen voi käydä sieltä ostamassa, ja kun käytät koodia LEFFAHULLU isolla kirjoitettuna, niin voit sitten sieltä hyödyntää 10% alennuksen. Kulttileffakaupasta löytyy paljon klassikkoleffoja, jotka on tullut isommin esille vaikka vuosien saatossa. Ne on
pienempiä elokuvia ja saanut vasta sitä kulttistatusta myöhemmin, niin kulttileffakaupassa on paljon sellaisia. Siellä on hyviä niin julkaisuja, kuten esimerkiksi Arrowta. Sieltä löytyy muitakin hyvien julkaisijoiden leffoja. On Blu-rayta, DVDtä ja niin poispäin. On ihan pohjoismaisia julkaisuja, mutta sitten on myös Eurooppa- ja Jenkki-julkaisuja. Kaikissa ei välttämättä ole niitä suomenkielisiä tekstityksiä, mutta nämä kaikki toimii meillä tämän kakkosalueen eli B-alueen laitteella. Eli sitä varten sulla ei tarvi olla mitään laitetta, että voit katsoa Jenkki-levyjä. Niin siitä tosi iso plussa myös. Ja jos sua kiinnostaa kulttileffojen arvosteluja, niin meikäläisellä kanavalla tosiaan tämä Kulttikamaa jaksot, jossa sitten arvostelussa on kaikenlaisia leffoja yhteistyössä kulttileffakaupan kanssa. Kannattaa käydä katsomassa. Siellä on myös muun muassa tämä elokuva arvostelussa, niin voit sitten käydä siellä katsomassa, mitä mieltä olin tuosta leffasta. Ja sitten sen lisäksi täytyy mainita tiettyä, että ota Leffahullu somekanavat haltuun, Instagramia, TikTokia, Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä Leffahullut, tai sitten vaikka Leffahullun Discord-kanava. Näihin kaikki voi tulla juttelemaan ja kertomaan mietteitä. Tai sitten podcast-jaksot, jotka löytyy Spotifyssa, sinne voi tulla laittamaan myös kommentteja, totta kai YouTuben tuohon alapuolelle. Laittakaa paljon kommentteja. Ei tarvitse puhua pelkästään näistä kuulokkeista. Tähän videoon voi kyllä ihan tulla muitakin terveisiä laittamaan. Tai vaikka kertomaan, että millaisia kuulokkeita sinulla on käytössä. Käytätkö sinä kuulokkeita vai onko sinulla jonkunlainen muu äänentoistolaite, mitä sinä käytät leffojen katseluun? Lait kommenttiin. No niin, tämä oli Leffahullun tekniikkanurkka tällä kertaa. Ensi kerralla taas jotain muuta. Moro!